Czech Republic, Jiří Beloplatský. Yleisö yhtäkkiä värähtävä salama voi sopaista jäällä olevan luistelijan, joten luistelijoiden turvallisuuden varmistamiseksi salamavalon käyttö valokuvattaessa on kielletty. Ladies and gentlemen, it is our special request to those of you who wish to take photographs that you do not use a flash. The flash may run in the stage for a moment. Thank you for your cooperation. Please take the score for Jiří Beloplatský.
Nyt todellansa pisteet yhteensä 61,59. Sieltä tällä hetkellä Kiitos, thank you. Seuraava.